Moi! Mä oon tätäkin videoa kuvannut varmaan 100 kertaa, koska mä oon kattonut ne videot. Ja mulla menee 10 minuuttia selittää yksi asia. Tai tähän videoon yksi asia. Et nyt mä yritän selittää tää nopeasti siihen, että mä keskityn vaan tähän, että mä näperrä mitään muuta, vaikka se tulee olemaan ihan sairaan vaikeeta. Mutta mä yritän nyt kumminkin. Eli mulla oli sitä, että mä en jaksa kirjoittaa blogiin. Tai että se ei ole mun juttu. Koska mun mielestä mun kirjoitus on aika persoonatonta. Kaikki mulla on mielestä persoonalliset jutut ja tällaiset ja sitten mulla on jotain ihan turhaa siellä. Että jotain kävin kaupassa. Paitsi et sitäkään ei siellä ole. Ja sit mä en koskaan kirjoita sinne, koska mitään ei tapahdu. Vaikka tapahtuisikin, niin en mä sinne kirjoita. Koska mun täytyy ainakin 2 viikkoa odottaa. Ennen kuin mä voin kirjoittaa sinne jotain. Ja sit mun on ihan turha kirjoittaa siinä mitään, koska siitä tapahtumasta on jo niin kauan. Että tällainen mä oon. Ja sitten näissä videoissakin on silleen, että mikä mun aiheet on fiksuilta. Että jos mä tekisin videon, en katsoa sitä latailuja, niin se voisi olla mahdollista. Mut nyt kun mun täytyy editoida ja katsoa sit 100 kertaa aika mun editointi näin hyvä olemaan riitä pätkätystä tai jotain. Koska mä en vaan yksinkertaisesti jossain. Eli kun mä editoin sen videon, katon sen 100 kertaa, niin sitä tyhmemmältä se asia rupeaa vaikuttamaan. Ja sit mä en koskaan lataa sitä, koska se vaan tuntuu niin tyhmältä. Ja päästiin siihen, että mä en tykkää kirjoittaa. Ja sit mä en kauheasti pysty tekemään videoitakaan, koska mun aivotoiminta on tällaista, mitä se on. Ja nyt mä kumminkin koen tämän videoiden tekemisen paljon paremmaksi kuin sen kirjoittamisen, niin sitten päästään siihen asiaan, että kysyn teiltä 0 katsojalta, että tekisinkö mä vlogeja mieluummin. Et pitäisikö mun vaan kuvata sit YouTubeen, eikä tehdä sitä vlogia ollenkaan. Ja sit päästään tähän turhaan asiaan. Eli toi oli se asia, mikä mun piti sanoa, että on nyt vaan jotain höpötystä. Elikkä mä oon nyt yksin kotona ja huomenna tulee sit muut kotiin ja huomenna sit me käydään hakemaan kissari. Jee! Koska me oltiin 1,5 viikkoa Virossa. Ja sitten kissa oli hoidossa mun kummitädillä, mutta ei siitä sit sen enempää. Sitten mun kouluasiaa. Tää lukee 15 päiväksi. Toi Minna Kontin Solakarja. Mä en jaksa lukea. Mä en oo lukenut siitä kuin ehkä 3 lausetta nyt. Ei vaan jaksa. Ja sit mulla on 20 tai 30 päivä semmonen terveystiedon esitelmäkin. Jos pitäis olla kai 6 A4. Mulla on vasta 3 tai 4 kasassa. Mä aloitin siis heti, kun mä sain tietää tämän asian, mut sit koska mä aloitin sen heti sen takia, koska mä tiesin, että myöhemmin mun motivaatio ei vaan riitä. Ja mä olin siinä oikeassa, koska mä en jaksa mennä jatkaa. En vaan jaksa. Ja mä en löydä enää edes tietoa narsismista. Mun aihe on siis narsismi. Ja mä en löydä enää edes tietoa siitä, koska siis jos mä saan 4 sivua aikaiseksi jostain asiasta, niin se on jo aikamoinen saavutus. Niin. Eli mun tosiaan täytyy ruveta nähdä ton lukemisen ja kirjoittamisen eteen. Ja ylihuomenna. En jaksa. En vaan jaksa. Mutta moi moi!